Miten on mahdollista, että pieni Suomi onnistui selviämään toisesta maailmansodasta itsenäisinä, siis ihan puristuksessa kahden totalitaarisen jättiläisen, Natsi-Saksan ja Neuvostoliiton välissä? No, se vastaus löytyy aika pitkälti jatkosodasta. Ja tämä tarina, se on paljon enemmän kuin vain joku kertomus taisteluista. Tämä on kertomus kokonaisen kansakunnan ihan äärimmäisestä taistelusta olemassaolostaan. Tässä jaksossa me käydään läpi jatkosodan 6 avainvaihetta. Eli me aloitetaan siitä vaarallisesta rauhasta heti talvisodan jälkeen, katsotaan sitten, miten se liitto Saksan kanssa syntyi. Sen jälkeen seurataan sodan kulkua ja niitä ideologisia tavoitteita, ja lopuksi pureudutaan siihen, miten Suomi pääsi sodasta irti ja mikä oli se todellinen hinta, joka rauhasta maksettiin. Aloitetaan siis siitä tilanteesta, mihin talvisodan jälkeen jäätiin. Vaikka aseet olivatkin vajenneet, niin rauha oli kaikkia muuta kuin turvallinen. Itse asiassa se oli todella vaarallinen. Tämä kartta vuodelta 1940 näyttää sen Suomen tukalan aseman ihan täydellisesti. Katsokaa nyt. Lännessä Natsi-Saksa vain laajeni ja oli juuri miehittänyt Norjan ja Tanskan. Ja idässä Neuvostoliitto oli hotkaissunut Baltian maat. Ja siinä välissä, siinä oli Suomi, ihan puristuksissa kahden aggressiivisen suurvallan välissä. Ja juuri tämä jatkuva uhka idästä leimasi koko sitä aikaa, jota kutsutaan välirauhaksi. Suomen armeija oli heikko talvisodan jäljiltä, ja ilmassa oli koko ajan sellainen todellinen pelko, että Neuvostoliitto yrittäisi valloittaa loputkin Suomesta. Ja tämä pelko, se ohjasi käytännössä kaikkia Suomen poliittisia päätöksiä. No, miten sitten kävi niin, että demokraattinen Suomi päätyi Natsi-Saksan liittolaiseksi? Se ei ollut mikään yksinkertainen juttu, vaan monimutkainen ja todella laskelmoitu päätös, joka oikeastaan syntyi pakon edessä. Se vastaus löytyy Hitleristä ja hänen suurisuuntaisesta suunnitelmastaan, operaatio Barbarossasta. Saksallehan Suomen pohjoinen rintama oli strategisesti ihan avainasemassa siinä hyökkäyksessä Neuvostoliittoon, ja juuri siksi se alkoi todella määrätietoisesti vetää Suomea mukaan siihen tulevaan sotaan. Ja tässä piilee se ihan olennainen ero. Vaikka Suomi ja Saksa taistelivatkin samaa vihollista vastaan, niiden tavoitteet ne oli aivan eri maailmoista. Suomelle tämä oli selkeästi jatkoa talvisodalle. Tavoite oli yksinkertainen saada takaisin ne menetetyt alueet, erityisesti Karjala. Mutta Saksalla oli paljon isommat kuviot. Heidän tavoitteensa oli koko Neuvostoliiton valloittaminen. Eli Suomi ei siis todellakaan ollut Saksan liittolainen mistään ideologisista syistä, vaan puhutaan rinnakkaissodan käynnistä. Sitten kesäkuussa 1941 operaatio Barbarossa käynnistyi ja Suomen osalta alkoi jatkosota. Sodan alkuvaihe oli muuten todella erilainen kuin sen loppu. Verrattuna talvisotaan Suomen armeija oli nyt paljon paremmin varusteltu, ja sen kyllä huomasi. Kuten tästä kartasta nähdään, hyökkäys eteni todella vauhdilla. Kesän ja syksyn 1941 aikana Suomi valtasi takaisin käytännössä kaikki ne alueet, jotka se oli talvisodassa menettänyt. Sota voidaan itse asiassa jakaa 2 todella selkeään vaiheeseen. Ensin oli tämä nopea ja voitokas hyökkäysvaihe, mutta sitten vuoden 1941 lopussa hyökkäys pysähtyi ja siitä alkoi pitkä ja todella kuluttava asemasotavaihe. Rintamat käytännössä jähmettyivät paikoilleen vuosikausiksi. Ja sota, se kosketti ihan jokaista suomalaista. Rintamalla miehet elivät jatkuvassa kuolemanpelossa totta kai, mutta myös siviilien arki siellä kotirintamalla oli todella raskasta. Ruoasta ja kaikista tarvikkeista oli pulaa, kaupunkeja pommitettiin ja naiset joutuivat kantamaan ihan valtavan vastuun koko yhteiskunnan pyörittämisestä, kun miehet olivat sodassa. Yksi sodan ehkä koskettavimmista seurauksista näkyy tässä luvussa, 80 000. Se on valtava määrä. Se kertoo, kuinka monta suomalaista lasta, näitä niin kutsuttuja sotalapsia, lähetettiin turvaan Ruotsiin ja Tanskaan. Ajatus oli tietenkin suojella heitä pommilta ja nälältä, mutta se ero vanhemmista ja elämä täysin vieraassa maassa, se jätti tosi moniin elinikäiset syvät arvet. Sodan alun menestys herätti henkiin myös yhden todella kiistanalaisen ideologian. Ja juuri tämä aate ajoi Suomen armeijan vanhan rajan yli syvälle Neuvostoliiton alueelle. Kyse oli ajatuksesta Suur-Suomesta. Tämän idean mukaan kaikkien Suomen sukulaiskieliä puhuvien kansojen, kuten vaikkapa karjalaisten, tulisi kuulua osaksi Suomea. Tämä aate sai sotamenestyksen myötä yllättävän paljon kannatusta tiettyissä piireissä, ja se toimi oikeutuksena sille, että hyökkäystä jatkettiin Itä-Karjalaan. No,
Näillä valloitetuilla alueilla Suomi aloitti politiikan, jossa väestö jaettiin kahteen ryhmään. Niin sanotut heimoheimoon kuuluvat suomensukuiset ihmiset saivat jäädä koteihinsa ja heille perustettiin suomalaisia kouluja, jotta heidän kulttuurinsa suomalaistettaisiin. Mutta tällä miehityksellä oli myös todella synkkä puolensa. Niille, jotka eivät olleet Suomen sukuisia, kuten esimerkiksi venäläisille, kohtalo oli todella karu. Heidät pakotettiin lähtemään kodeistaan ja suljettiin keskitysleireille. Olosuhteet näillä leireillä olivat aivan hirvittävät. Tuhannet siviilit, myös naiset ja lapset, menehtyivät siellä nälkään ja erilaisiin tauteihin. Tämä on yksi jatkosodan synkimmistä ja ehkä vähiten puhutuista kappaleista. Vuoteen 1940 mennessä koko toisen maailmansodan tilanne oli muuttunut ihan dramaattisesti, ja tämä muutos pakotti myös Suomen etsimään tietä ulos sodasta, ja nopeasti. Saksan sotaonni oli kääntynyt, ja se muutti aivan kaiken. Kun liittoutuneet nousivat maihin Normandiassa, se antoi Neuvostoliitolle vapaat kädet keskittää ihan valtavat voimansa Suomen rintamalle. Ja kesällä 1944 alkoi se pelätty suurhyökkäys, jonka tavoitteena oli Suomen lopullinen murskaaminen. Aluksi Suomen armeijan oli peräännyttävä, mutta sitten tapahtui jotain, mitä on kutsuttu Suomen sotahistorian ihmeeksi. Tali-Ihantalan taistelussa suomalaiset joukot onnistuivat pysäyttämään sen ylivoimaisen vihollisen. Ja tämä torjuntavoitto, se oli aivan ratkaisevan tärkeä. Se antoi Suomelle neuvotteluvalttin. Stalin oli valmis neuvottelemaan rauhasta sen sijaan, että olisi vaatinut ehdotonta antautumista. Syksyllä 1944 Suomi solmi rauhan Neuvostoliiton kanssa. Selviytyminen oli siis varmistettu, mutta hinta, joka siitä itsenäisyydestä maksettiin, oli äärimmäisen kova. Tämä kartta näyttää sen karun todellisuuden. Suomi menetti taas Karjalan, mutta sen lisäksi myös Petsamon pohjoisessa. Se katkaisi Suomen yhteyden Jäämerelle. Alueluovutukset olivat siis vielä suuremmat kuin talvisodan jälkeen. Ja se hinta oli paljon muutakin kuin menetettyä maata. Porkkalan tukikohta siis ihan Helsingin vierestä vuokrattiin Neuvostoliitolle. Entiset aseveljet, saksalaiset, oli pakko karkottaa maasta, mikä sytytti sitten sen tuhoisan Lapin sodan. Ja kaiken tämän lisäksi Suomen piti maksaa valtavat sotakorvaukset ja löytää uusi koti yli 400 000 karjalaiselle evakolle. Joten loppujen lopuksi Suomi saavutti sen tärpeimmän tavoitteensa. Se säilytti itsenäisyytensä ja demokratiansa. Tämä oli aivan poikkeuksellista verrattuna moniin muihin Saksan entisiin liittolaisiin tai Neuvostoliiton naapurimaihin. Mutta tämä jättää ilmaan sen kysymyksen, joka on askarruttanut suomalaisia sukupolvien ajan. Mikä oli tämän selviytymisen todellinen hinta?